No niin, ihmiset. Tänään päätin tehdä tällaisen jutun, että mä reagoin yhteen diss-trackiin mun kaveria, joka on siis tehty mun kaverin roustaamista varten silleen. Diss-tracki mun kaverista. Mä halusin reagoida siihen. Ja nyt mennään se. Tässä on nyt Juliuksen kanava. Julius, käykää subaa, kun sä ihan koot 50 subaa, niin menkää äkkiä subaa se. Nyt Syntikakku on tää YouTubettajan nimi. Ja se on tehnyt Juliuksesta diss-trackin. Ja nyt me sit katsotaan se, kun why not? Pyörittelee spinnereitä tuossa pöydällä. Mulla on alkoi vähän tylsää, ja tää vaan tekee jotain shittiä tässä. Nyt tosiaan Julius teki ton diss-trackin tähän. Tää ei oo mikään Savage Squad. Tähän tyyppiin. On ihan normi squad. Tai joku Ei oo mikään sun Savage Squad. koutteris. Eli sun laskimes yhtä suuri koutteri kuin laskin. Häh? Tää oli aika sekava kohta, mä en oikein osaa sanoa, olipa outoa. Nyt Julius. Tässä on tää roasti. Se on rousti. 2015 keväässä tähän hommaan ryhdyt. Jonas videos on pelkkä clickbait. Sanoit, että mun pitää mennä kouluun Mäkkiin. Hyvä sä oot sanomaa lukutaidon lapsi. Kun et osaa nyt yksinkertaista sanaa lukea. Top 5 hulluimmat freaklinut. Okei, ja myönnän. Se oli ehkä vähän nättiä toisin kuin kanavassa. Boom. Siis odottakaa ihan hetkinen. Se sana ei ollut kovin yksinkertainen. Mä en edes muista mikä se on, mutta se ei mikään yksinkertainen ollut, että mä oikein nyt osaa sanoa. Skenessä. On täällä 135 näyttökertaa. Kun et osaa videoita, ei sulla tehdä. Meidän yhtä lujaa kuin Jari Kurri. Sama mä oon, Malmin hurri. Pesu aina ajaksi, ajan tasalla oon. Toisin kuin sä ja sun videos. Skirt, ai niin. No on vähän tylsä. Mutta ääntä. Sitten tehdään näin. Anna mä näytän. Näytän sulle. Remove channel from YouTube. Ei. From YouTube. Ei. Jos ei sun kello oo ajas. Et voi olla ajaks. Rostasin sut äsken vitpesuaine ajaks. Ajak. Mä pelaan Runescapea toisin kuin sä. Runescape. Oikeesti tää on ihan hirveetä shittiä. Sä maksa sun Kela teka mulle tää. Masi ei tuu from Kela. Masi tulee from company. Sun videos on yhtä samaa kakkaa. Mitä lakko joskus alkuaikoin teki. Teit sun biisis Power Director. Hankkis kunnon laitteet niinku mä. Sulla on 42 tilaajaa. Mulla on 53, mitä varaa sulle tulla levelee. Kun nyt sanon sulle, sä laudut tulle. Sano mulle stop, mut se ei auta, yes. No please. Tässä mitään reagoita, että pitäisi samaa shittiä. Pro-editointi. Käykää fullaa mut IGs ja äddää Snapis. Niin on onnellinen. Oot onnellinen siitä, että okei. Että niinku jotain tuolla, että niinku jos mikä tässä fullaa. Tässä on tää mun kaverin diss-tracki. Okei, eli monet on tullut sinne mun 100% aidon Tää ei ollut numero aito. 666 kello 3 AM. Toi video siis. Monet on tullut sinne kommentteihin sanomaan, että se on feikki. Ja yksi niistä on tällainen tubettaja kuin Syntikakku. En kuunnella tätä kokonaan, mut siis
Kun tästä alku, tai ihan hyvä. Joo. Skrrr. Mä tulin näyttää miten te tehdään. Hei. Savage Squad. Lit fan. Joo. Joo. Jep. Sä tuut mun videon kommentteihin, eiks posaa? Vaikka sun suositelman video on 262 näyttökertaa. This is power reclaiming support. Tää oli ihan hyvä. Ja mä en oikein tiedä. Mutta hei, toivottavasti piditte tästä videosta. Tää on nyt tällä kertaa tällainen, mutta mä en tiedä mikä seuraava video tulee olemaan, mutta nähdään seuraavassa videossa. Moro!